Tervetuloa Iltarovion pariin. Tällä kertaa mulla on vieraana myöskin Temptation Islandista tuttu Meiju. Tervetuloa. Kiitos paljon. Mitä sulle kuuluu? Oikeastaan ihan superhyvää. Mä lopetin justiinsa työt pari viikkoa sitten ja nyt on keskittynyt sitten somemaailmaan ja tälleen näin. Onko tämä somehomma nyt se, millä sä aiot elättää itsesi tästä eteenpäin ihan täyspäiväisesti? Kyllä se varmaan tulee se olemaan. Tai nyt mä vähän silleen tunnustelen, että mihin tää lähtee. Ja katsotaan pikkasen silleen, mennään vähän flow mukaan, mutta kyllä mä uskon, että se tulee se olemaan. Aika hyvin on lähtenyt käyntiin. Minkä tyyppisiä juttuja sä teet somessa tällä hetkellä? No aika paljon kaikkia yhteistyötä, liittyen justiinsa kaikkiin niin kuin meikkeihin ja vaatteisiin ja tällaisiin. Sitten mä yritän tietenkin ottaa kantaa silleen aika feministisesti. Onko jotain asioita, mitä sä oot jossain vaiheessa päättänyt, että vaikka tulee yhteistyötarjouksia tai muita, minkä tyyppisiin juttuihin sä et lähde mukaan? No mä en ole tehnyt sellaista niin kuin selkeät linjausta tähän asiaan, mutta mä lähden sellaisiin juttuihin mukaan, mihin mä lähtisin muutenkin. Että mistä mä en silleen ottaisi ehkä rahaa muutenkaan. Mutta sitten kun mä tarjoan myös mainostilaa, niin sitten se on tietenkin hyvä silleen saada elätettyä itsensä. No nyt ainakin pystyy sitten vähän määrittämään itse, että millä aikataululla tekee ja milloin tekee töitä. Kyllä, ja se on just kiva, että saa sellaista niin kuin vapautta tuohon toimintaan. No Temptation Island on sulle tuttu ohjelma parinkin otteeseen. Oot sä ehtinyt yhtään katsoa tätä käynnissä olevaa kautta? Tuli just elohirta. siis joo, oon kattonut. Mä oon kyllä kattonut kaikki jaksot ja tietenkin niin kuin sitä, onko se nyt plussa, niin sieltä myös kaiken. Mimmonen fiilis sulla on tästä kaudesta, nyt kun on vähän päästy näkemään? No, tää alku on ollut aika tylsä, silleen suoraan sanottuna. Et ei ole niin kuin, mä en ole pystynyt katsoa koko aika silleen intensiivisesti sitä, vaan sitten on ollut niin kuin puhelin koko ajan kanssa mukana. Että valitettavasti näin. Vaikuttaako sulla se, että se on Suomessa? Musta tuntuu, että se vaikuttaa aika paljon toi miljoon. Et kyllä se niin kuin, musta tuntuu, että se vaikuttaa niihin ihmisiin, ketä siellä on, plus sitten siihen niin kuin mun fiilikseen katsoa sitä, koska kyllä se on niin kuin jotenkin ihan erilainen, kun siellä on se lonkero taivas takana. Ja nythän sitten seuraava kausi kuvataan ilmeisesti Levillä, eli Suomessa pysytään nyt sitten ensi keväänäkin. Mitenköhän, tai mä en tiedä, että tämä on niin erityyppinen kuin se, että tehdään Thaimaassa, niin uskot sä, että vaikuttaako se, että vaihtuu paikka tuommoisen ehkä vähän talvisempaan, niin muuttaako se tuota fiilistä yhtään ohjelman suhteen? Musta tuntuu, että Levistä voi saada aika paljon irti, jos haetaan sellaisia niin kuin oikeita juttuja sieltä, mutta se vähän tietenkin riippuu, että mihin ne sitten haluaa panostaa. No sä oot tosiaan ollut itse pari kertaa temppareissa sinkkuna ja pariskuntana, niin millaisia muistoja sulla on jäänyt Temptation Island Suomesta? Mulla on siitä itse niin kuin ohjelmasta jäänyt ja sen tekemisestä niin pelkästään oikeastaan positiivisia hyviä muistoja. Et toki se niin kuin toinen kerta oli pikkasen rankempi ja siinä on joutunut niin kuin käsittelemään omia fiiliksiä aika paljon, mutta kyllä silti niin kuin aika sellaiset positiiviset hyvät fiilikset, hyviä kavereita jäänyt ja tosi hyviä tyyppejä. No tässä nyt tietysti pariskuntana, kun sä oot siellä ollut, sä olit Iiron kanssa silloin yhdessä, kun te menitte sinne ja sehän sitten päätyi eroon lopulta, mutta ootko sä missään tekemisissä Iiron kanssa tai millaiset välit teillä tänä päivänä on? Siis me ollaan oikeastaan hyvissä väleissä tällä hetkellä. Et musta on niin kuin super ihanaa, että mä oon saanut Iiron mun elämään. Iiro on oikeasti super hyvä tyyppi. Se ei vaan ollut mulle se tyyppi. Et mehän lähdettiin sinne tosi silleen alkuvaiheessa meidän suhdetta. Et me oltiin silleen rakastuneita joo, mutta ei ehkä rakastettu toisiamme silleen, mitä se olisi vaatinut sitten se reissu, että silleen me ollaan se vähän sanotettu sen jälkeen. Oliko se vaikeaa sitten saavuttaa minkäänlaista ystävyyttä kuvausten jälkeen? Muistan mä väärin, että oliko teille vähän tämmöistä on-off-kuvioa sit silloin myöskin, sit kun te tulitte pois sieltä Thaimaasta, niin silloin vähän aikaa? Kyllä meillä joo, siis me kokeiltiin sitten sen jälkeen, että miten se lähtee siitä. Ja nimenomaan oltiin silleen, että hei, katsotaan, että päivä kerrallaan. Mutta pitää kyllä sanoa, että se oli multa aika väärin tehty ehkä antaa sellaista niin kuin pikkasen siimaa sinne päin, koska mä tiesin koko aika, että siitä ei tule mitään.
Ja se oli ehkä pikkasen sellaista, että mä kuitenkin tarvin siihen jonkun silloin, koska se reissu oli kuitenkin loppupeleissä. Vaikka mä aina sanon, että se on positiivinen ja kiva, niin silti se on aika rankka. Ja varsinkin se Suomeen paluu on tosi rankka. Niin sitten siihen jotenkin tarvii jonkun, joka on käynyt sen saman kokemuksen. Niin siinä mielessä ehkä toimin vähän väärin. Ja sen jälkeen meillä tulikin isoja riitoja muun muassa siitä, että mä oon johdatellut vähän harhaan ja näin poispäin. Ja oltiin tosi pitkään, silleen meillä oli välit ihan kokonaan poikki. Mutta sitten sen jälkeen pikkuhiljaa niin ollaan kyllä saatu rakennettua mun mielestä aika hyvä ystävyys. Miten sä suhtaudut siihen, että Iirosta kirjoitetaan edelleen tosi negatiivisesti somessa? No mun mielestä sit on tosi inhottava katsoa, jos sellainen niin kuin osuu mun silmiin. Mä niin kuin periaatteessa ymmärrän ne tunnereaktiot sieltä niin kuin ihmisten niin kuin sieltä pohjalta, että mistä sit lähdetään kirjoittamaan. Mut sitten taas toisaalta, että kun ne ei niin kuin tunne sitä ihmistä, vaan ne on nähnyt vaan sen, mistä on leikattu ne kaikki hirveimmät kohdat ja ne niin kuin kohdat, mitkä on esimerkiksi satuttanut mua silloin eniten. Mut jotenkin musta tuntuu myös siltä, että jos mä oon päässyt siitä yli, niin Herra Jumala pääskää teki jo. No nythän tuolla on taas joukkopariskuntia, jotka mahdollisesti seuraa joka viikko heidän kokemiaan, jo kokemiaan asioita, niin miten paljon sä itse seurasit silloin, kun sä olit Iiron kanssa pariskuntana temppareissa, niin miten aktiivisesti sä itse seurasit niitä jaksoja? Silloin mä seurasin tosi tosi aktiivisesti, että silloin niin kun mä halusin katsoa kaiken, mutta mä pikkasen ehkä yritin aina sulkea silmiä silloin, kun mä olin itse siinä ruudussa, että jotenkin se vähän tuli sellaisia niin kuin häpeän tunteita, mutta kyllä mä oon nyt katsonut sitten jälkikäteen ja mun mielestä ne on jopa niin kuin ihan hauskoi katsoa sitten, mutta katsoin kyllä tosi tiiviisti. Mitä rankkaa oli elää silloin uudestaan, koska sekin loppua kohden sitten tuntui, että sun ja Iironkin se paletti tavallaan levisi niin pahasti molempien puolelta, niin miten rankkaa oli tietyllä tavalla elää uudestaan niitä rankkoja aikoja? Se ei oikeastaan ollut hirveän rankkaa, niin kuin katsoa niitä sitten jälkikäteen. Musta tuntuu, että me kasvettiin sen jälkeen myös niin paljon erilleen, että vähän niin kuin olisi kattanut eri ihmisiä siellä. Että se ei ollut niin kuin, mä en kokenut sitä rankkana. Tai muistatko vielä, että miten sun esimerkiksi lähipiiri suhtautui siihen ohjelman sisältöön ja mitä kaikkea silloin Thaimaassa oli tapahtunut? Siis mun käytökseen he suhtautuivat niin kuin tosi jotenkin positiivisesti, vaikka kyllähän siinäkin olisi ollut petrattavaa. Mutta siitä mä en kuullut mun lähipiiriltä ollenkaan mitään negatiivista ikinä. Ja sitten, no Iiron mä olin esitellyt heille juuri ennenpäin, kun me lähdettiin sinne ohjelmaa. Mutta kaikki oli vähän ehkä niin kuin enempi pettyneitä, koska Iiro antaa itsestään tosi hyvän kuvan ja Iirohan on ihana tyyppi. Niin jotenkin siis sellainen, että kaikki oli tykästynyt siihen tosi paljon. Niin sitten oli tosi harmi, että se käyttäytyi tolleen noin ja silleen. Oot sä ikinä katunut sitä, että sä lähdit temppareihin? Niin kuin pariskuntana etenkin. Mulla on joskus tullut, varsinkin tuolla sen kaiken someryöpytyksen jälkeen, niin on tullut sellaista niin kuin pientä katumusta, joo. Mutta loppupeleissä niin en mä sitä oikeastaan kadu, että se oli oikeasti ihan superhauska reissu. Mä oon saanut siitä tosi paljon enemmän kuin mitä se on multa ottanut, niin en mä kadu kyllä. Onko kaikki se, mitä on sit ehkä sen jälkeenkin tapahtunut, niin onko se vaikuttanut siihen, että miten helppo tai vaikea sun on luottaa uusiin ihmisiin? Mulla oli siis jossain vaiheessa tosi paljon sellainen, että mä en niin kuin luottanut. Ja se oli siis sellaista, että mä niin kuin sulkeuduin tosi paljon itteeni ja omaan kuoreeni ja en niin kuin päästänyt muita ihmisiä oikeastaan mun lähelle. Mutta nyt jotenkin, kun niitä asioita on saanut silleen käsiteltyä ja purettua, niin ei se ole oikeastaan niinku enää sellainen asia. Lähtisit sä uudestaan, jos tulisi pyyntö tai mahdollisuus? Mä aina sanon, että en lähtisi, mutta kyllä mä niinku riippuu vähän kaikesta. En välttämättä lähtisi niinku Suomeen, mutta ehkä Thaimaaseen voisin. Entä mä alan olla jo niin vanha? Eli Leville sua ei todennäköisesti saada. Ja mitä ylipäätään deittailu tänä päivänä? Oletko sinkku tällä hetkellä? Oon sinkku, joo, kyllä. Ja toivottavasti olen pitkään. siis joo, kyllä mä jossain vaiheessa vähän koitin deittailla, mutta ei siitä oikein silleen, mä en pysty antaa itsestäni tällä hetkellä oikein mitään, niin ei se,
se ei vaan lähde mulla. Onko sulla semmoinen olo, että sä et vaan oo itse valmis mihinkään niin parisuhteeseen, vai onko sulla niin kiire työjuttujen kanssa, vai onko se jotain näiden niin kuin sekoitusta? No siis, en ole varmaan valmis vielä tällä hetkellä. Ja se, että mä haluan niin kuin tällä hetkellä keskittyä pelkästään itseeni ja omaan tekemiseen ja saada niin kuin mun elämän näyttää sellaiselta, että jos siihen astuu joku toinen ihminen, niin se on kiva ekstra, mutta ei sellainen välttämättömyys. Onko Temptation Island ikinä vaikuttanut siihen, miten ihmiset vaikka on suhtautunut suhun dateille? Siis varmasti joo. Ja mä oon itse aika siis sellainen kärkäs noiden asioiden suhteen, koska mulle se on ollut hieno kokemus. Mä en aio niin kuin vähätellä mun hienoja kokemuksia sen takia, että joku muu pitää sitä nolona, niin se kyllä käydään aika pitkälti sitten läpi sillä tavalla, että se ei ole mitenkään nolo kokemus. Että jos joku yrittää vähätellä mua sen kokemuksen perusteella, niin se kyllä kuulee siitä sitten, että sitten ei välttämättä tule toisiin deitteihin. Onko ollut sellaisia tilanteita, että sä oot joutunut vääntämään vaikka temppareihin liittyvästä asiasta ja käymään ehkä tiukempaakin keskustelua? No mä en oikeastaan joudu hirveästi vääntämään niistä asioista, koska niin kun mun pointti tulee aika heti selväksi. Et en ole vielä joutunut vääntämään, toki niitä tilanteita voi tulla, mutta niin, sit niitä tulee. No miten sä suhtaudut Tinderiin ja näihin kaiken maailman deitti-applikaatioihin, joita tänä päivänä on? Ainoa, mikä mulla on ladattuna, on Tinderi, mutta mä en jotenkaan, siis mä en osaa vastaa siellä kellekään. Mä oon vastannut ehkä yhdelle kahdelle tyypille siellä. Ja niin kuin, jotenkin se tuntuu vaan tosi turhauttavalta ja tosi pinnalliselta ja tosi jotenkin sellaiselta, että mä en ehkä saa siitä itse silleen hirveästi. Kyllä se on, mutta... No sä oot kuitenkin tommonen näyttävä ilmestys, että teet tosi paljon kauneuteen liittyviä someyhteistyöjuttuja ja muuta vastaavaa, niin miten paljon ihmiset lähettelee sulle viestejä esimerkiksi vaikka Instagramin kautta? Tuleeko sulle tämmösiä ehkä miehiltä vähän härskimpää yhteydenottoa? Siis sinänsä jo yllättävän vähän, mutta kyllä niitä tulee siis päivittäin jotain. Miten sä suhtaudut siihen? Mä en yleensä vastaa ollenkaan. Yksi tyyppi väitti mulle viime viikolla, että me ollaan käyty sen kanssa deiteillä, ja siihen mä vastasin, koska se oli mun mielestä, että mä provosoiduin sit tosi pahasti, ja se oli mun mielestä niin kuin vähän sellaista vedätystä ja manipulaatioa, niin sen takia mä niin kuin sitten kärkästyin siitä, niin sillä mä vastasin, mutta muuten mä yleensä vaan poistelen niitä sieltä. Mitä mieltä sä ylipäätään oot siitä, että no vaikka että miehet lähestyy naisia ja saattaa lähettää tosi tommosia härskejä viestejä, kuvia, videoita jopa. Miten sä suhtaudut tämmöiseen niin kuin yleisellä tasolla? Mun mielestä se on seksuaalista häirintää, jossa niin kuin on tietynlaisia kuvia ja tietynlaisia viestejä, että se ei ole niin kuin hyväksyttävää. Mutta sitten taas jos lähestyy silleen, niin kuin, että hei, että käydäänkö joskus kahvilla, niin se nyt on ihan eri juttu. Mutta kyllä kaikki tietää, missä raja menee. Onko sulla ikinä sellaista, että kun ihmiset vaikka haluaa lähteä sunkaan kahville tai jotain, niin joudut sä ikinä miettimään, että mitkä niiden tarkoitusperät on? Jos miettii just vaikka sun julkisuushistoriaakin pelkästään, niin onko sulla ikinä semmoinen olo, että ihmiset haluaa asusta jotain muuta kuin sua itsesi? Kyllä musta tuntuu, että sen niinku aika nopeasti huomaa, että sit jos lähtee keskustelemaan ihmisten kanssa, että millä ajatuksella ne on. Mut niinku mua ei itseäni siis silleen kiinnosta ihmiset, jotka haluaa niin kuin hyötyä pelkästään toisista. Tai siis totta kai kaikki ihmissuhteet on niin kuin hyötymissuhteita jossain määrin, mutta siis sellainen, että sellainen niin kuin pelkästään se, että lähdetään ajatuksella hyötymään jostain toisesta, niin se ei ole mun mielestä hyvä juttu. Plus sitten, hei, että ettikään joku vähän parempi kohde. Että niin kuin mulla on kuitenkin, siis, tai että niin kuin parempiakin kohteita on hyötyä julkisesti kuin minä. No. Jos palataan temppareihin sen verran, että siellä kuvataan tosi paljon, mutta oliko silloin, kun te vaikka Iiron kanssa olitte, niin oliko teillä näitä niin sanottuja välipäiviä? No mä en oikeastaan näe, että temppareissa olisi niin kuin varsinaisia välipäiviä. Että siellä oli sellaisia, niin kuin, sellaisia aikoja, kun ei varsinaisesti kuvattu, mutta kyllä siellä joskus oltiin silti esimerkiksi saatettiin näyttää Iltanotski-videolla jotain sellaista pätkää, mikä oltiin kuvattu sellaiseen aikaan, milloin niin kuin
luultiin, ettei kamerat pyöri. Kukaanhan meille ei missään vaiheessa sanonut, että silloin kamerat ei pyöri. Niin, ettei ollut semmoista, koska on ollut niitäkin juttuja, että ihmiset on sekoillut siellä, että on ollut päiviä, jolloin ei ole kuvattu mitään ja sitten ne on ollut tavallaan vapaat tekemään ihan mitä vaan ilman, että kukaan saa tietää, niin teille ei sitten kuitenkaan ihan silleen ollut. Siis periaatteessa joo on sellaisia hetkiä, että kun niinku vaikka jotkut muut on deiteillä ja siinä ei ole niinku mitään siis sellaista varsinaista kuvausohjelmaa, niin kyllä siinä on sellaista niinku NS-vapaata aikaa, mutta niin. Että kyllä siinä pystyy tekemään kaikkea, jos haluaa. Miten sä itse koet, kun sä oot ollut siellä ja sä tiedät, mitä kaikkea se on, niin miksi ihmiset ihastuu siellä niin sit kuitenkin helposti? Kuitenkin silleen lyhyessä ajassa. Se on aika rankka kokemus ja siinä käydään tosi paljon niin kuin omia tunteita läpi ja tällaisia. Siinä ollaan tosi herkillä. Niin mä uskon, että sen takia, koska sä oot tosi herkillä, niin sä oot laskenut jotenkin suojamuuris. Ja sit sun on tosi helppo päästää niin kuin ihmisiä, ketkä niin kuin on siinä lähellä ja käy sun kanssa sit kokemusta läpi. Niin niitä on tosi helppo päästää sun lähelle. Oliko teillä myöskin tämmöisiä, niin kuin, tai ainakin yksi psykologi paikan päällä silloin, kun kuvattiin se kuvauksissa? Joo, kyllä siellä jotain siis tukea oli tarjolla. Koit sä, että se oli tarpeellista sulle silloin? Mä en ehkä kokenut, että se oli niin kuin sinä hetkenä kovin tarpeellista, mutta mä ehkä niin... Siellä olisi jonkinnäköistä jutteluapua kyllä ehkä kaivannut, mutta sit mä itse en ole sellainen, että mä avaudun ihmiselle, joka tulee niin kuin täysin periaatteessa ulkopuolelta sellaiseen kuitenkin, siellä ollaan kuitenkin sellaisessa jännässä kuplassa, niin jonka kai muuten juttele ja käy niitä juttuja läpi, niin sitten se oli ehkä niin kuin mulle vähän sellainen hankala avautua hänelle. Sitten kun sä oot ton tyyppisessä miljöössä ja sä tiedät, että se on kuitenkin silleen tuntemattomia ihmisiä ja kaikki kamerat ja muuta, niin kun tulee sellaisia isoja tunteen purkauksia tai tunnekuohuja, niin miten sä pystyt käsittelemään niitä siellä silloin? Mä käsittelin silloin niin kuin tosi paljon yksinäni. Mä saatoin käydä niin kuin rannalla kävelemässä aamuisin, kun tiesi, ettei niin kuin kuvattu yhtään mitään ja sai olla ihan yksin. Sitten mä kirjoitin paperille aika paljon juttuja, mitkä sitten ei ole päätynyt mihinkään. Et mä oon niin kuin ne repinyt ja heittänyt roskiin ja tälleen näin. Mutta siis käsittelin niin kuin paperille, ihan vaan kirjoittelin ja sitten niin kuin vietin aikaa yksinäni tosi paljon. Et mä ehkä käytin ne välipäivät siihen, että mä niin kuin pohdiskelin itse, että mihin suuntaan tässä ollaan menossa. Silloin kun sä oot kattonut niitä jaksoja, niin oliko ikinä sellaista tilannetta, että sä katsot sitä valmista jaksoa ja sit sä huomaat, että siinä on yhdistetty joitain asioita ja niistä on luotu jonkinlainen kokonaisuus, mikä ei välttämättä tuntunut siltä siellä paikan päällä? Ei siinä oikeastaan ollut, niin kuin, mitä mä olisin nähnyt, niin sellaisia asioita. Ehkä jotkut niin kuin ihmissuhteet oli rakennettu silleen, että oltiin kuvattu jotain juttuja tai niin kuin näytettiin telkkari jotain juttuja, että se näyttäisi siltä, että se ihmissuhde alkaisi jo niin kuin sieltä ihan alusta, vaikka niin ei ihan pitänyt paikkansa. Niin jotain siis tällaisia pientä sellaista katsojan manipulointia saattaa olla, mutta ei niin kuin muuta. Miten paljon teitä ohjattiin siellä? Kyllä meitä pyrittiin jonkin verta ohjailemaan. Mutta kyllähän se loppupeleissä on kaikki sun omissa käsissä, että miten sä käyttäydyt ja mitä kaikkea sä teet ja näin poispäin. Mimmoisia ne tilanteet oli, että mistä sulle itselle jäi semmoinen olo, että teitä yritetään ohjata johonkin suuntaan? No siis... Ne siis saattoi olla sellaisia, että niin kun sä juttelet jonkun kanssa, niin joku sit sanoo sulle jotain tietynlaisia asioita, mitkä sais sun niin kuin mielen jostain asioista vaikka muuttumaan. Toimiiko se muhun? ei se toimi muhun. Et mä oon aika siis sellainen, kun mä tykkään itse tehdä mun omat päätökset, riippumatta kenenkään muiden mielipiteistä ja muuta. Ja mä oon tosi sellainen, jos mulle annetaan esimerkiksi neuvoja, niin mä heitän heti suojamuurit tähän päälle. Et jos mulla on rankkoja juttuja ja mä haluan jutella jonkunkaan, niin mun se tai tapa, miten mua tukee kaikki parhaiten, on se, että kuuntelee, eikä sillä tavalla neuvoa. No, sit kun mietitään sitä, että on olemassa tuolla YouTuben ihmeellisessä maailmassa vanhoja klippejä siitä sun ajasta temppareissa,
ja niistäkin on saatettu rakentaa mielenkiintoisia kokonaisuuksia, niin onko ikinä tullut semmoista oloa, kun sä oot kattonut jotain klippejä, et ei saatana mitä on tullut tehty? Ei mulla kyllä ikinä ole. Ei ole niinku, siis mä en jotenkaan, mulla on niinku, häpeä on sellainen, että mä tunnen sitä hetken ja sit mä päästän siitä irti. Ja sit jos mä kattelen niitä, niin mä oon vaan sellainen, että no, silloin on tulipahan tehtyä. Mut en mä muista, että mä olisin tehnyt mitään sellaista, mitä mä olisin oikeasti ihan hirveästi hävennyt. Että ehkä niinku, se, että jos mä oon juonut paljon, niin musta se näkyy silleen, että mun puhe alkaa tosi nopeasti songertamaan tai sellainen, että se ei ole niin kuin hirveän selkeä, että se on aika puurosta, niin joskus mä kuuntelen jotain juttuja silleen, että okei, että sä nyt et ole kyllä selvä, että sä et ole niin kuin selvää nähnytkään, että olisit voinut ottaa niin kuin vähän vähemmän alkoholia, mutta sit taas toki on vaan elämä. No sä sanoit, että sieltä paluu Suomeen on rankka. Niin millä tavalla se oli sulle rankkaa? Mitkä oli niitä rankimpia juttuja? Ekan kerran jälkeen oli se, että tuli niinku oikeasti yksin kotiin. Meillä oli tosi vahva sellainen mimmiporukka siellä ja meillä oli oikeasti ihan superkivaa niinku tyttöjen kesken siellä silloin sinkkuna. Sitten oli jotenkin tosi outoa, että sä tuut niinku tyhjään kotiin. Siellä ei ole ketään. Et siinä oli aika paljon silleen käsittelemistä. Ja sitten no, tokalla kerralla ootti jotenkin tosi paljon sitä sellaista mediahässäkkää, mikä siihen tulee, ja kaikki pelotti ja kaikki se, että kun sä oot kuitenkin ollut siellä niin kuin sellainen NS-päätähtänä tai tälleen näin, niin sit pelotti kaikki se, että mitä mä oon tehnyt ja muistaanko mä ihan kaikkea kuitenkaan, ja sit rupes pyörittelemään sellaisia ihmeellisiä keloja, niin ne on niitä rankimpia juttuja. Varmaan se niin kuin olla oman päänsä sisällä sen jälkeen, kun sä oot niin kuin ryypännyt pitkän jakson putkeen ja sit sellainen niin kuin miettii sitä hommaa, että mitä kaikkea on tullut tehtyä. No siellähän sitä alkoholia on aina ollut aika paljon. Miten rankkaa se olisi loppuun kohden olla niissä bileissä ja sit kun treffeillä juodaan ja kaikkialla juodaan tosi paljon, niin miten rankkaa se on sitten silleen 3 viikon jälkeen? Siis se on ihan superrankkaa. Siis ihan superrankkaa. Mutta siis sekin on jännä juttu, että sielläkin mä moneen päivään päätin, että okei, tänään mä en niinku ota. Mutta silti sit, kun se tuodaan se viinipullo siihen, niin sit sä oot sellainen, että joo, et kyllä mä voin ihan hyvin ottaa, ettei niinku mitään hätää. Et se vähän niin kuin, siinä tulee sellainen kierre, että sit sitä niinku alkaa juomaan. Mutta sitten kun sä tuut himaan, niin sit se on vähän sellainen, että en mä voikaan juoda tälleen samalla tavalla, mikä on siis tosi hyvä. Mutta niinku kuitenkin, niin kyllähän se, niinku, se tuntuu päässä ja se tuntuu kropassa ja kyllä se on aika rankka. Koska siis jotkut on sanonut, että sieltä kotiin palaaminen on vähän kuin joutuisi vierottamaan itsensä siitä, koska siellä on sitä alkoholia niin paljon, kun vedät 3 viikkoa suurin piirtein putkeen, niin se on aika pitkä aika ja aika paljon alkoholia. Kyllä, se on, joo, kyllä, se on. Ja niin kuin mä en yhtään ihmettele, että joku, joka jää niin kuin helpommin koukkuun, niin jäiskin siellä ja jäiskin vaikka putki päälle sen jälkeen, että mä en yhtään ihmettele sitä. Miten vaikeaa silloin oli Iiron kanssa olla lehdistötilaisuudessa, kun parit paljastettiin? Kun silloinhan kukaan ei tietenkään tiennyt, mikä lopputulos on, niin mitä vaikeaa oli olla silloin se ja poseerata ja yhdessä ja olla tavallaan tuo yrittäjällä ainakin mahdollisimman neutraali? Siis mä muistan, että silloin kun oli se niin kuin pressitilaisuus, niin me saatiin joku vääntö aikaiseksi. Me ollaan molemmat tosi vahvoja persoonia, niin joku ihme vääntö me saatiin niin kuin aikaiseksi siellä takahuoneessa, niin silloin siihen kun meidät paljastettiin, niin siihen eteen meneminen, niin se oli vähän niin kuin sellainen ei niin kivaa. Mutta sitten sen jälkeen niin alkoi huomaamaan, että me pystytään jotenkin niin kuin nojaamaan toisiimme niissä haastatteluissa aika hyvin. Että ne meni kyllä sitten tosi putkeen. Miten vaikea siinä on olla lipsauttamatta mitään sellaista oikeasti pahaa, mikä paljastaa tulevasta jotain? Ne pitää aika tarkkaan miettiä kaikki vastaukset siinä pressivaiheessa. Kyllähän siihen pitää miettiä, mutta mä en jotenkaan usko, että se olisi loppupeleissä kuitenkaan niin vaikeeta. Mä en muista, että kukaan olisi kysynyt ensinnäkään sellaisia kysymyksiä, mitkä olisi niin kuin johdatellut siihen, että nyt paljastetaan nämä asiat. Lähtisit sä mihinkään tosi TV-ohjelmaa vielä mukaan? Riippuu minkälaista. En mä tiedä, siis mä oon niin jotenkin avoin kaikelle tällä hetkellä. Ja sit vaikka niinku Tosi TV on tosi sellainen inhottava leima ja kaikki puhuu, että joo, että niinku Tosi TV-tyypit on just tällaista niinku white trash ja niinku kaikkea hirveätä alintaroskaa ja kaikkea, niin mä en näe sitä ollenkaan silleen.
kaikki tyypit, keihin mä oon tutustunut, tai suurin osa on niin kuin ihan superhyviä tyyppejä ja niin kuin on eri aloilta ja vähän niin kuin niin kuin kaiken tyyppistä ihmistä löytyy. Niin jotenkin siis sellainen, tosi TV:n tekeminen on tosi hauskaa, mä tykkään siitä, mä nautin siitä, niin jos tulisi joku hyvä, niin lähtisin. Ja harva loppupeleissä pystyy olemaan tosi TV-ohjelmassa, koska se on todennäköisesti sitten taas sen ohjelman ulkopuolelta ehkä kaikista armottomin. Se, että miten ihmiset puhuu. Kyllä. Siihen ei myöskään moni pysty siis kestämään sitä. Joo, joo. Ja se ei ole yhtään ihmekään, toi on niin kuin mennyt ihan överisekoiluksi toi. Kaikki jodeltouhu ja kaikki muu. Et mä just yksi päivä kattelin jotain mun muistoja tuolta Instagramista ja sieltä tuli jotain, että joo, että meidän jutuilla ihan piripsykooseissa vetelee ja kaikkea siis tällaista niinku aivan ihmeellistä, todella absurdia vedetty niinku ihan jostain päästään juttuja, niin siis se on kyllä, se on rankkaa. No onko jotain, mitä sä haluaisit sanoa nyt pariskunnille, jotka harkitsee hakevansa seuraavalle tempparikaudelle? Onko jotain, mitä sä haluat sanoa heille, niin hyvässä tai huonossa? Lähtekää. Se on oikeasti kivaa. Jos se niin kun vaan ripauksen verran edes nauttii huomiosta ja nauttii sellaista, että sä pääset niin kun oikeasti työstää sun omia ajatuksia. Koska katsojillehan siitä näyttää pelkästään se perseilypuoli, mutta siellä on oikeasti käydään niin kun aika syvällisiäkin juttuja läpi. Niin jos haluaa haastaa itsensä ja jos niin kun haluaa edes vähän julkisuutta tai jotain muuta, niin miksei sinne lähtisi? No on oikeasti tosi kivoja juttuja. Sitten pitää vaan tosi oikeastaan se niin kuin kaikki keskustelu siinä ympärillä, mutta muuten ne on tosi kivoja juttuja. Hei kiitos Meiju tosi paljon, että sä tulit vieraaksi. Kiitos. Ja kovasti tsemppiä tähän syksyyn. Kiitos paljon. Ja hei, ensi viikolla on sitten taas uusi Iltarovio ja itse asiassa Meijua. Tullaan kyllä näkemään seiska.fi:ssä vähän enemmänkin, koska Meijun oma videosarja starttaa muutaman viikon kuluttua. Joten kannattaa tsekata sitten sekin. Nähdään ensi viikolla.